Kiitoksia. Tämä kysymysten esittämiskielto ei siis tullut minulta, vaan se tuli täällä ihan. Toimimme avoimesti. Kiitos mahdollisuudesta tulla tänne ja viedä Pasin paikka avauspuheenvuorona. Toisaalta en näe tässä hyvin suurta riskiä, koska Pasin kanssa teemme erittäin tiivistä yhteistyötä toimihankkeessa. Voisiko Pasi näin sanoa, että ilta myöhäisellä varsinkin. Eli luotettavasti löytyy sähköpostin ääreltä, kun illallakin jotain kysyy, niin Pasilta löytyy vastaus. Olemme tosiaan, Pasi on meidän projektiryhmässä ja sillä tavalla erittäin keskeinen osa tätä meidän työtämme. Me olemme uudistamassa sosiaaliturvaa. Siitä ei varmaan ole enää kenelläkään epäselvyyttä. Toimihankkeen työssä on tullut selvästi esille se, että kaikkien näkemysten mukaisesti ison uudistamisen tarve on olemassa. Hidas hienosäätö ei enää riitä tässä vaiheessa. Ja tämä uudistamisen tarve syntyy siitä, että meillä on sosiaaliset riskit muuttuneet siten, että järjestelmä ei enää tunnista niitä. Ja tällöin yksittäiset ihmiset pääsee putoamaan sieltä järjestelmästä johonkin kadoksiin. Toisaalta me olemme tilanteessa, jossa paineet sosiaaliturvajärjestelmää kasvaa jatkuvasti. Huoltosuhde painottaa yhä enemmän tätä haastetta. Huoltosuhteen syntyvyyden heikentyessä koko aika jyrkkenee siitäkin, mitä olemme aikaisemmin ennakoineet. Meillä häviää järjestelmästä legitimiteetti, elleivät ihmiset enää näe, että tämä järjestelmä vastaa siihen arvoperustaan, jota me haemme ja johon me olemme tämän järjestelmän luoneet. Toisaalta meillä on selkeästi hallinnon uudelleenmäärittelyn aika. Meillä on uusia yhteiskunnallisia kysymyksiä, jotka vaativat moninäkökulmaisia ratkaisuja ja ne vaativat poikkihallinnollisuutta. Ei voida enää ajatella, että on yksi esimerkiksi etuusjärjestelmä, joka vastaa kaikkeen. Ei voida ajatella, että joillakin palveluilla vastattaisiin kaikkeen, vaan tarvitaan uudenlaista tapaa toimia. Ja tämä pitää näkyä koko sosiaaliturvan uudistamisessa myöskin. Mistä toimihankkeessa sitten on kysymys? Meidän pääviitekehys lähtee siitä, että Suomessa tehdään merkittäviä tulonsiirtoja ja järjestetään palveluita, mutta silti kaikki eivät pysy vauhdissa mukana. On niitä, jotka putoavat, vaikka keskimäärin katsoen meillä menisikin kansainvälisesti aika hyvin. Toisaalta meillä on valtavat teknologian ja työn muutokset, jotka tuottavat sekä sosiaaliturvan uudistumiselle haasteita ja paineita ja vaativat joustavampia ratkaisuja, mutta myös antavat työkaluja ja mahdollisuuksia uudistaa, katsoa järjestelmää aivan eri tavalla kuin mitä sitä on aikaisemmin voitu esimerkiksi tiedon käytössä. Mutta toisaalta meidän täytyy koko ajan muistaa, että vaikka meillä olisi minkälainen palvelujärjestelmä, minkälainen etuusjärjestelmä, niin sen lopullisesti muotoilee se ihminen, joka tekee omia valintojaan ja päätöksiään, ja meidän täytyisi antaa se mahdollisuus mahdollisimman pitkälle ja toisaalta tukea sitä ihmisen luottamusta siihen järjestelmään enemmän kuin mitä tähän asti olemme pystyneet tekemään. Toisaalta toimihanke on koko aika suuntautunut tulevaisuuteen. Eli toimihankkeen tehtävänä on ollut katsoa tuonne tulevaisuuden hyvinvointiin. Tähtäimessä on se näkymä, millaiseksi maailma on muuttumassa ja mitä ihmiset tulevaisuudessa hyvinvoinniltaan odottavat. Ja nämä kolme teemaa muodostavat tämän meidän hankkeemme viitekehyksen, jossa todella keskiössä on tämä toimiva, itse valintoja tekevä, aktiivinen ihminen, jolla on mahdollisuus tehdä valintoja ja vaikuttaa siihen, miten arki sujuu. Tämän ohjelman esittelytekstissä Paula on luvannut, että jonkun sanan sanon siitä, miten toimihanke etenee, eli vähän poiketaan tästä ongelman asettelukohdasta tässä kohdin. Toimihankkeen tehtävähän on tukea puolueita ja poliittisia toimijoita, kun ne valmistautuvat eduskuntavaaleihin ensi keväänä ja haetaan sitä yhteistä näkemystä siitä, mitä tehdään. Toimissa on paljon asiantuntijatyötä, johon viittasin tässä äsken. Pasi on meidän projektiryhmässä tiiviisti mukana. Ja se tukee sitä tietoperustaa, joilla seuraavan hallituksen päätöksiä tehdään.
Toisaalta meillä on parlamentaarinen valmistelu, eli kaikki eduskuntaryhmät tässä mukana. Tänä aamuna pikkuparlamentissakin oli näitä puolueiden edustajia mukana. Se tukee sitä näkemysten muodostamista ja tuo sitä sosiaalipoliittista arvovalintakeskustelua puolueiden omaan työhön, mikä on jo ihan nähty. Eli olemme tavallaan heille tukena tuottamassa niitä kysymyksiä, mitä pitää valita ja ratkaista, että päästään haluttuun tavoitteeseen. Ja toisaalta sitten se, mikä on mahdollista ja miten siihen voidaan päästä. Toimihanke ei siis pyri tuottamaan yhtä ainutta vaihtoehtoista, tai yhtä ainutta mallia, joka pitää päättää ottaa käyttöön tietyillä reunaehdoilla, vaan tulemme tuottamaan useampia näkemyksiä sekä kokonaisratkaisuista että joissakin osa kokonaisuuksista. Me olemme edenneet tähän ilmiölähtöisellä työllä ja osaltaan nämä ilmiöt, jotka seurantaryhmä on hyväksynyt tähän työhön sisältyväksi meidän tehtäväalueen määrittelyksi, niin osaltaan nämä vastaavat siihen kysymyksiin, miksi olemme tänään täällä uudistamiskysymysten äärellä. Kysyimme seurantaryhmältä ja projektiryhmältä alkuvaiheessa heti, että mihin kysymyksiin meidän tulee vastata. Ja näiden kysymysten pohjalta muodostettiin tämä ilmiökartta, joka siis on tehtäväalueen määrittely, kuvaa sitä, mitä kysymyksiä olemme tässä työstäneet. Sen jälkeen seurantaryhmä on käynyt linjauskeskustelua perusvalinnoista, ja meidän motto on vähän ollut, että ei ole kiire hypätä valitsemaan tietyn nimistä mallia, vaan tunnistaa, mitkä ovat ne perusvalinnat, joita pitää tehdä. Eli me emme ole se orgaani, joka nimeää, minkä nimistä mallia pitäisi viedä, vaan nimenomaan nostamme esiin, että jos tätä halutaan, niin tällaisia valintoja pitää silloin pystyä tekemään. Toukokuun lopulla esittelemme seurantaryhmälle vaihtoehtokartan. Olemme ilmiöistä edenneet vaihtoehtoihin. Teemme siinä vaiheessa profiloivia valintojen eroja korostavia vaihtoehtoja, joiden kautta sitten seurantaryhmä pystyy kirkastamaan sitä omaa näkemystään ja joista sitten siiloutuu ne muutama, joita sitten tarkemmin ensi syksyn mittaan työstämme. Ja me teemme tätä kaikkea avoimesti verkkosivulta. Voi seurata aika tiiviisti tätä meidän materiaalia. Siellä on yleensä esitykset saman tien, kun ne esitetään. Ja siellä on monenlaista materiaalia ja myöskin Twitter-fiidistä sitä löytyy. Tervetuloa kaikki mukaan uudistamaan sosiaaliturvaa. Mä olen oikein iloinen siitä, jos otatte yhteyttä, tarjoatte mahdollisuutta käydä keskustelua eri asiantuntijaryhmissä. Sitä ollaan paljon tehty, kansalaisia kuullaan monin tavoin, mutta meillä on suuri tarve saada näkemyksiä eri puolilta ja eri ulottuvuuksista. Olkaa yhteydessä, jos teillä on tähän ajatuksia. Kiitos.